Nyt sit ollaan täällä mökillä. Lestijärvelle tultiin tässä ekana. Sitten huomenna jatkuu matka taas Markolan kaivoskylään ja siitä taas johonkin. Joo. Alkujuomat. Mitäs? Missä se? Jossain pitäisi olla vielä kossupulla. Tuommoitteella luvalla tultiin tänne näin. Siinä yksi mestari hakkaamassa puita. Onko sormi irti jo? No, varmaan joudutaan lähteä tänne Kokkolan suuntaan nyt sitten. No joo, täällä on tämmönenkin tapaturma jo käynyt. Tuo kynsi vittu puoliksi irti, saatan. On mennä sitä jonkun verran hellänä varpaan päin. Mitä se DJ Pate touhuu? Ei mitään. Tässä saa tulla sytytellään ja katellaan. Lyödään nuotio päälle, että saadaan noita akkoja polttaa. Sovi on ollut. Sopisiko tää sulle sinne sytytteeksi? Vois, kyllä kellokata. Kiitos. Joo. Kosaanilla. Kävi mielessä, mutta se on turhaa räpylistä, kyllä mä se teen vielä luonnollisen voiman kautta. Afrikan viinityyli. Joo. Joo, saa ohittaa, joo. Mä heidän tänne. Joo. Tossa vajassa majailee nelivetomönki ja Honda. Tuohon saunaan mennään tänään. Ja sitten tonne, mä en tiedä näykkää täältä. Tuo järven rannassa on savusauna. Mitä tällainen tapaus?